No niin, oikein hyvää. Tervetuloa mukaan Ribunin keittiöön. Eli, mulla on tänään itse poimittuja suppiksia. Tos pari viikkoa sitten kävin mettällä ja sit mä teen fusillipastaa siihen kylkeen ja lisätään sit vähän pippuria ja sipulia, herneitä. Ja sit kun nää suppikset mä oon paistanut, niin lisätään kermaa. Tällaista. Ja joo, kävin parturissa. Ihan hyvin se jäbä hoiti homman. Lisätään herneitä. Mä olin itse asiassa 2 kertaa sienimetsässä. Molemmat kerran siellä Nuuksion kansallispuistossa. Nyt kun kävin 2. kertaa, niin kävin äidin kanssa siellä Haltian museolla, niin tää on hommattu siitä. Jes, vähän herneitä voi lisätä. Sitten sipuli. Mä en pistä niin paljon nyt. Pistä vaan 1/4 sipulia. Pasta on jo melkein valmis, se on kiehnut niin pitkään. Tää alkaa kuulla semmonen säpinä, että täällä tapahtuu jotain. Hei muuten forumistit ja niin, miksei vaikka jos joku muu tietää, niin miten mä saan noi kuvat sinne, kun toi Tiny Pic on mennyt vissiin konkkaan tai jotain. Se ei ainakaan toiminut, kun mä yritin eilen. Mä latasin sen kuvan siihen Inguriin, mut en mä saanut sitä foorumia sitten. Mut joka tapauksessa mä otan tässä kuvan sitten tästä annoksesta ja... Ja katsotaan mitä tulee. Ei tässä muuta. Se on päivänjatko ja